Jee, 23.6. maanantai. Kello on nyt tommonen 20:12. Ja tollasten oviaukkojen muottien tekeminen nyt meneillään. Ja 3 aikaan tulee auto pihaa ja valut. Niin, onhan tässä vielä vähän askaretta. Kiirettä pukkaa, mutta ei se mitään. Yritetään saada tehtyä. Tonne muotin taakse, niin tänne tulee 30-millinen XPS pystyseinään tonne. Se tulee toimimaan niinku kuraesteenä. Eiköhän toi muotti nyt sen paineen kestä, mitä se 10 sentin valu siihen tuo. Mut joo, tällaisia tällä kertaa. Tietokone homma ei ole selvinnyt vielä, mutta eiköhän sekin jossain vaiheessa ratkea, että saako sen datan sieltä talteen vai ei. Vähän jänskättää, mutta ei mitään, jatketaan hommia. Jep, nyt tulikin lattiavalut. Kello on 3, aika tasan tarkkaa. Laitetaan timelapse pyörimään, katsotaan kun se homma edistyy.
Juu, valun jälkeinen aamu, noin 9. Yöllä sateli tossa vettä ja alkoi eilen sataa vettä myös pari tuntia liian aikaisin, niin meillä oli vähän kiire. Ei keritty ihan kauheasti kuvailee. Tää meidän systeemi on nyt romahtanut. Meillä nyt ei ollut kuin 8 lautaa tossa. Ja pressuja, tommosia kevytpeitteitä, niin me saatiin se nyt jollain tavalla suojattua. Mitään haju, minkä näköinen se sieltä alta on tällä hetkellä. Ja oikeastaan sen takia eilen videolla saattoi näkyykin, kun me kaivettiin täällä monttua auki, niin täällä on toi viemäriputki. Putki kaivettu esiin ja sieltä on ulostulo. Se nyt on vähän yläkanttiin, mutta silti se on alempana kuin toi kaivojen pinta, niin jos kaivot täyttyy, niin se nyt ainakin tyhjentää to. Mutta nyt olisi tarkoitus ottaa pressuja vähän pois, tai nyt peitteitä vähän pois, laskea toi vesi tonne holvin päälle, jotta se betoni kastuu lisää, ettei se pääse halkeilemaan ja sitten noi puut tuolta välistä pois ja sellaista. Mutta ei mitään, mä laittelen tosta vähän video pyörii tai timelapsia pyörimään ja katsotaan minkä näköistä touhua tää nyt sitten on, kuinka märäksi mä tuun tässä ja minkä näköinen toi holvi oikeesti sitten on. Mutta mennään tällä eteenpäin. No ainakin kaadot toimii hyvin. Jokaiseen kaivoon veti vedet niin, että helahti. Vähän täällä on, kun on tuo rätti ottanut kiinni tai tuo peite ottanut sit kiinni, niin on tommosia länttejä, mutta tää käsitellään vielä tää pinta toki ennen kuin laitetaan toi epoksi sinne päälle. Ainoa mikä on, niin tähän on tullut pikkusen tää ensimmäinen kannatin mikä petti, niin se oli liian pehmeätä vielä toi betoni siinä vaiheessa, niin se on tehnyt pienen jäljen. Mutta muuten tää nyt on, voisin sanoa, että oikeinkin hyvä. Oikeinkin hyvä tähän touhuun.
ei muuta kuin nyt täytyy selvittää rakennusmestarilta, että tarvisiko tää enemmänkin kastelua kuin luonnonkastelua ja sitten pressu päälle, että se kosteus pysyy tuolla vai mitä meidän kannattaa tehdä, mutta katsotaan. Tästä se homma taas etenee hissukseen.